Voimisteluseura Keski-Uusimaata edustaa tässä kuvissa oleva Paula Tiitta, jonka hypyn näemme seuraavaksi. Paula hyppää myös Urho Moltin taittain. Hivenen tuo lopputyöntö jää vajaaksi. Tässä näemme sitten vielä hidastuksen, eli Urho alkuinen hyppy ja Moltilla taittain ja vähän tosiaan syvää kyykkyä tuohon loppuun, mistä pistevähennyksiä voi tehdä. Mutta hyvä tasapainoinen suoritus Paulalta. Ensimmäinen hyppy oli Urho Moltti alkuinen hyppy, niin nyt sitten odottelemme joko Jurtsenko tai Tsukahara alkuista hyppyä toiseksi hypyksi. Se on Tsukahara alkuinen ja Tsukahara taittaen. Paula Tiitta ottaa hypystään pisteitä 13.150 ja hän saa yhteispisteekseen hyvät pisteet 44.750.